No niin, ja nyt ollaan venetsialaisten parissa. Siinä on yksi kunkkutykkiloota. Sitten meillä on isot hunderkingejä, yksi laatikollinen, toinen laatikollinen ja kolmas laatikollinen. Eli 3. Sitten tulee, mitäs nää olikaan? Nää on tulivuoria, eli nää on vähän niinku suihkuja. Semmosia. Sitten on perhosia. Tämmösiä. Nää on hyvin, nää lentää ilmaa. Ei niin, no ihan. Sitten täällä on viime vuodet tehnyt vähän näitä kiinareita. Sitten on ekoja. 3 loodaa. Sitten nää ekot on niinku tämmösiä, kun tää on vaan tommosia. Tommosia. Sitten mut jää tämmönen, mikäs tää on, pirunvanne. Semmosia jäi. Sit mun jää näitä munakranui. Niitkin jäi. Sit mun jäi eko, taas yksi kiinari. Tommonen, mikä tää nyt oli tää? Eko, joo. Tuo spinneri. Sitten mä katoin, mikä tuolla ARR:ssä on. Yhtään muistanut, mitä siellä on. Sitten se kaupan päälle tuli ARR kun metsästäjät. Tommonen. Sitten on 3 hunderpataa. 1, 2, 3. Sitten nää. Ei ollut kauhean kalliita. Ne oli jotain. Olisiko nää? En mä edes muista paljon nää oli. Oliksohan näissä joku Femman kai? Joo. Femman nää oli. Saturnus ohjuspatteri. Niitä on 4 pakettia. Sitten on yksi Viaporin Goldi. Ja kun katsotaan kaikki yhteensä, sitten tulee tommonen läjä raketteja. Kiitos ja näkemiin.